Rintasyöpä ja varsinkin sairaudesta johtuva ulkonäön muutos eli yksirintaisuus on monelle edelleen tabu. Asiasta ei ole helppo puhua eikä sen haluta näkyvän. Ainutlaatuisen poikkeuksen teki Helsingissä järjestetty muotinäytös, jonka tähtiä olivat rintasyöpään sairastuneet naiset. Monokini 2.0-nimisessä hyväntekeväisyysmuotinäytöksessä esiintyy 10 rintasyöpää sairastanutta suomalaisnaista. Sairauden takia heille on tehty yhden tai molempien rintojen poistoleikkaus. Nyt he esiintyivät ensimmäistä kertaa catwalkilla täysille katsomoille helsinkiläisessä Yrjönkadun uimahallissa. Aikaisemmin heistä on ollut esillä kuvia valokuvanäyttelyssä, joka sai maailmanlaajuista huomiota. Me halutaan Monokini 2.0-projektilla sanoa, että kuka tahansa nainen, yksi tai kaksirintainen, voi tuntea itsensä täydeksi, ihanaksi ja kauniiksi. Siitä huolimatta, että meidän ympäristö ja meidän kulttuuri asettaa meille aikamoisia paineita. Näytöksen malleista osa on parantunut sairaudestaan, osa ei. Mulla on hyvin pitkä monivuotinen rintasyöpähistoria jo takana, että mulla ei ole sillä tavalla vaikea tulla esille. Tietysti tämä on ihan erilainen tilanne, mutta kyllä se tietysti vähän rohkeutta vaatii. Tämä on ollut semmoinen eheyttävä projekti mulle henkilökohtaisesti. Ja sitten tässä taas se, että niin kun pääsee viemään sitä asiaa eteenpäin, että me ollaan ihania, vaikka nyt joku palanenkin puuttuu. Muotinäytöksen asut paljastivat sen, mikä on totuttu piilottamaan katseelta. Mallit esiintyvät suomalaissuunnittelijoiden vartavasten heille suunnittelemissa uimapuvuissa. Rintasyöpää sairastavan on vaikea löytää uimapukua myymälöiden valikoimista. Ylipäätään hyvin päällä istuvia vaatteita ei ole tarjolla. Äärettömän haastavaa. On se kyllä vähän sellaista tietynlaista syrjintää tuolla kaupassa. Kun menee hakemaan, niin pitää oikein hakemalla hakea. Rintasyöpä on naisten yleisin syöpä. Siihen sairastuu vuosittain 4800 naista. Joka 8. nainen sairastaa rintasyövän jossakin elämänsä vaiheessa. Toivoisinkin, että tämä meidän esimerkki täällä toisi ihan jokaiselle naiselle, joka rintasyövän on joutunut kokemaan, niin semmoista rohkeutta ja iloa ja voimaa siihen elämään. Että kaikki on ihan yhtä arvokkaita ja yhtä hyviä, sellaisenaan kuin jokainen on.